Miten sillä sinun mielestä tuo mäenlasku sujuu? Ihan hauskasti. Minkä takia se nyt äsken meni tuota vastamäestä ylitte? Osaatko sanoa? Tuo latu on jäädytetty. Ja Niin. vielä on hilkattu niitä suksia. Niin. Millä isi jäädytti sen ladun? Vedellä. Joo, kyllä. Isi teki tässä kakkosnelosella, muokkasi tähän latupohjan. Tässä on tämmönen korotettu mäenosa. Ja siihen latu ja sitten muuallekin latu, sitten tulee tämmönen muumikumpare ja vastamäki. Mutta vastamäki alkaa olla liian pieni nyt, kun on mäki jäädytetty, niin se meinaa mennä sitä ylitse. Että isin pitää nyt sitten korottaa tuota vastamäkeä vai Minä mitä? kyllä vielä heitin sillä kaverilla, että ollaan jo 2 kertaa menty yli. No niin, se meni silloin aikaisemmin yli, mutta sen jälkeen on vastarinnettä korotettu vielä. Mutta no niin, ei muuta, se oli hienosti laskettu kyllä. Kerran sinä jo tätä aikaisemmin onnistuit laskemaan sillä lailla, että sinä kaadoit itse tuolla mäen päällä pyllylle, niin se ei mennyt ylitse. Mutta nyt toisella kertaa, niin sinä et malttanut kaataa pyllylle, niin se meni sitten yli sieltä. Vai mitä?